No niin, bulkkikeittiö is back. Eli tällainen pieni hiljaiselo periodi tuohon ajoittuu ja mä en pahemmin kokkailu mitään ihmeellistä viime aikoina. Et on tullut syötyä jostain syystä erittäin suuria määriä kaurapuuroa. Nyt tällä kertaa tehdään tällainen aika hyvin niin kuin hiilaritankkaukseen soveltuva pieni variaatio perinne ruuasta, eli tällainen rasvaton makaronilaatikko. Ja aikanaan oli hirveä ikävä lapsuusaikojen lempiruokaa, eli mutsin tekemään makaronilaatikkoa, ja sitten mä jossain vaiheessa tajusin, että hetkinen, että mähän voin niin kuin dietilläkin tankkauspäivänä niin tehdä tästä tällaisen rasvattoman version, missä on ihan hyvin hiilaria. Ja sen jälkeen mä oon sitä siihen tarkoitukseen vedellyt aika usein, eli ainesosat. Lähdetään niistä liikenteeseen niin kuin normaalisti, eli no luonnollisestikin tarvitaan makaronia. Mulla taitaa tällä hetkellä olla tässä joku tällainen about 400 grammaa makaronia. Sitten siihen munamaitoon, niin se tehdään valkuaisista. Ihan normaalit erotellut valkuaiset kelpaa, mutta nyt mulla on suoraan pullosta liquid egg ja vähän kätevämpää. Siihen rasvatonta maitojuomaa tai rasvaton maito, aika lailla sama. Sitten mausteita on 2 kappaletta. Siinä on ihan merisuolaa ja tästä oli valkopippuria. Ja erittäin oleellinen ainesosa, 1 suhteellisen iso sipuli. Mutta muuta tähän ei muistaakseni tarvittukaan. Sitten totta kai niin jälkikäteen voi heittää jotain ketsuppia päälle tai jotain vastaavaa. Lähdetään valmistamaan. Ensimmäisenä keitetään makaroni. Heitetään makaronit kiehuvaan veteen. Sekoitellaan, hämmennellään pikkasen, ettei pala pohjaa, mutta käytännössä tämän niin kuin makaronilaatikon valmistusprosessin kannalta oleellista, ja tämä jippo tässä näin, niin se on se, että keitetään sitä pari minsaa liian vähän. Joku 1-2 minsaa liian vähän, niin silleen, että se jää pikkasen kovaksi, jolloin sitten kun se heittää sinne sen munamaidon kanssa tonne uuniin, niin sitten se tavallaan niin kuin se imasee sitä nestettä siitä munamaidosta, ja silloin siitä tulee sellainen kiinteä makaronilaatikko, jota voi oikeasti kunnolla niin kuin ihan leikata ja se ei hajoa käsiin. Ja nyt sitten samalla kun toi makaroni tuossa vähän keittyy, niin otetaan tää meidän chipuli ja pilkotaan se pieneksi silpuksi, että joskus mä teen silleenkin päin, että kun kaupasta saa niitä ihan pakasteena niitä jotain sipulikuutiota tai jotain, niin ottaa vaan siitä sellaisen joko puolikkaan pussillisen tai ehkä jopa täyden, mutta nyt tehdään niinku tuoreista sipulista tällä kertaa. Se on pilkottu. Selkeä mä yleensä tykkään heittää tähän samaan boksiin, missä toi makaroni oli punnittuna. Eli ihan käsikopelolla yritetään saada näitä palasia toisistaan erilleen. Lopuksi tähän boksiin tää kansi päälle ja sitten shake! Ja nyt kun meillä on vielä aikaa tuossa ton keittyessä, niin voidaan nopeasti duunata toi munamaito. Eli siihen jälleen kerran ihan mielettömän monimutkaiset ainesosat. Eli ensinnäkin pohjille sellainen 8-10 niin kuin normaali kananmunan valkuaista, että se vastaa tässä muistaakseni jotain 250 gemmiä. Tuli gramma ylimääräistä. Ei kun meni tasan, just siinä. Sitten tonne pohjalle heitetään nyt nämä meidän mausteet. Katsotaan ihan huvikseen paljon tätä suolaa tulee. Eli mä tykkään käyttää runsaasti, koska terveet ihmiset, jotka juo paljon vettä ja hikoilee paljon, niin hankala syödä liikaa suolaa. 24 grammaa merisuolaa. Ihan sopiva setti. Ja sitten siihen vielä ihan snadisti valkopippuri. Saatte tulla jopa vähän liikaa. Nyt joudutaan ehkä tekemään damage controllia. Nyt nää kannattaa ekas pikkasen niinku pistää sekaisin tuolla. Ja sitten viimeisenä ainesosana tällä kertaa taisi tulla 8 desiä tätä rasvatonta maitojuomaa. Eli saatetaan joutua menemään ton toisen purnukan puolelle. Kyllä, näin pääs käymään. Siitä niin täytetään. Ja onkin sillä niin kuin about yhdistelyä vaille valmista. No nyt on about pari minsaa vajaana toi keittoaika, niin nappastaan makaronit valumaan. Tuosta noin. Ja nyt sitten tonne. Mä tykkään heittää tässä vaiheessa sipulisysteemiin.
sinne vaan sekaisin. Ja tää koko komennus seitetään tällaiseen vuokaan, mulla on tällainen pyreksi hieno lasivuoka. Sinne ihan snadisti vuokaspreitä jälleen kerran. Ettei tartu reunoille tai pohjaan. Ja sitten vaan tonne noin, niin kumotaan tää meidän makaronisipulisekoitus. Vähän tasotellaan. Ja tässä vaiheessa ei oo enää muuta lisättävää kuin tämä rasvaton munamaito. Tai onks tää nyt valkuaismaito tai jotain vastaavaa. Se vaan sinne, noin. Sitten vähän sekoitellaan näitä, että toi pääsee vähän joka mestaan. Toi valkuaismaito. Siinä on meidän uunia vaille valmis rasvaton makaronilaatikko. Eli toi heitetään 175 asteeseen tunniksi. Tunti kulunut. Otetaan sen jälkeen ulos uunista. Ja noin. Se on ihan suhteellisen hyvä satsi. Siinä on reilu 100 grammia protskuu, melkein 300 hiilaria ja rasvaa ei ollut edes 10 grammaa.